Vahde Fatsista Jyri, terve. Kaikki varmaan huomaa, että tämä homma ei ole mennyt ihan niin kuin Strömsössä, eli meillä on nyt jäänyt tämä ja edellisen videon väliin semmoinen muutama kuukausi. Se ei ollut ihan tarkoituksenmukaista, mutta joskus elämä vie, niin se vaan on. Joskus täytyy keskittyä muihin asioihin. Mutta älkää huoliko, me luvattiin olla teidän riesana seuraavat 30 vuotta. Tässä on vielä paljon aikaa, ja Markokin tulee vielä näkemään. Marko ei ole vaan tänään paikalla. Mutta tosiaan, mä nyt ajattelin esitellä yhden mun pikkuvahvistimen tässä, eli kyseessä on Roland Coupe 30X. Se on tosiaan Cosmin mallinnukseen käyttävä Rolandin pikkupytty, 30 wattia tehoa niin kuin nimensä mukaan, voidaan pudottaa myös 2 wattiseksi jos halutaan. Tää on ollut mulla mukana sellaisissa treeneissä, joissa oli ihan akustiset rummut. Ja niissä treeneissä soitettiin kyllä vähän sellaista kevyempää poppijuttua, että kyllä se siellä niin kuin ihan hyvin kuului kaikkien ylitteen. Mä vähän veikkaan, että jos oltaisiin metallia soitettu, niin sitten ei kuitenkaan. Mutta katsotaan vähän, että mitä tää on oikein syönyt. Lyödään tohon ihan ensimmäisenä kuva. Noin! Aloitetaan tuosta vasemmalta heti. Siinä on tuo input-jakki, eli siihen pannaan kitara, että varmaan olisi ikinä arvannut. Ja tää vahvistin on 2-kanavainen, että siinä on tää Clean-kanava, JC Clean, joka tarkoittaa Roland Jazzcore 120 mallinnusta. Eli tarkoitetaan tätä Rolandin klassikko-jatsivahvistinta. Ja sitten tää Lead-kanava sisältää nämä 8 muuta mallinnusta sitten. Eli siinä löytyy tuo akustinen mallinnus. Sitten löytyy Black Panel, joka tarkoittaa Fender Twin Reverbia. Eli jazz-kitaristit tuota on suosineet. Sitten löytyy Brit Combo, joka on Vox AC30TB-mallinnus. Eli siinä on sitten alakeskitaajuudet pomppaa aika hyvin esiin sitten, kun gainia nostetaan. Tweed viittaa Tweed Fender Bassman 4x10 komboon. Ja tää oli blues rock-kitaristien suosima aikanaan. Siitä eteenpäin on sitten Classic Stack, joka tarkoittaa Marshall JMP 1987 vahvistinta. Siitä on sitten hard rock-säröjä, jos haluaa. Siitä eteenpäin, kun jatketaan, on sitten Metal Stack, joka tarkoittaa 5150. Tätä PV-vahvistinta. Sanoko ei Van Halen kenellekään mitään? Eikö? No en mä olisi kyllä arvannutkaan. Mutta tässä tosiaan vähälläkin volyymilla särö on raskas ja ääni soi todella pitkään. Airfire Stack, eli Mesa Boogie Rectifier-mallinnus. Tässä on sitten raskasta säröä moneen junaan ja liidisoundeihin. Metallica-fanit, huomio. Ja sitten tullaan tähän vahvistimen varsinaiseen omaan soundiin, joka on tuo Dyna-amp. Se on tosiaan tuo Kuben oma soundi, ja se on sellainen, että säröisyys reagoi tuohon plektrausvoimaan. Tämä ei ehkä kauheasti nouse esiin, kun mä käytän tässä mun videossa kuitenkin aktiivimikrofoneja. Mallinnussäätimen jälkeen tuossa on sitten gain ja volume säätimet tosiaan tälle lead-kanavalle. Huomatkaa tuossa JC Clean ja lead-kanavien välissä, niin siinä on myöskin viritin tosiaan tuon kanavanvaihtokytkimen ohella. Eli tuosta löytyy sitten viritin jokaiselle kielelle erikseen myöskin alennetulle ja tupla-alennetulle A:lle. Ja ihan tuolla sitten päässä, kun tämä soundiosasto on käsitelty, siitä löytyy aux in. Eli siihen voi löydä sitten kiinni ulkoisen CD-soittimen tai sitten vaikka iPodin tai mitä nyt sattuu löytymään. Power Squeezer-nappi on sitten se, millä pudotetaan tämä vahvistimen teho sieltä 32 wattia, eli saadaan kerrostaloystävällisempi soundi. Virtakytkin, kuinkas muuten. Ja mennään tuohon yläriviin sitten. Sieltä löytyy taajuuskorjain perus 3-kanavainen. Ja siitä eteenpäin on sitten efektejä, eli voit valita, että onko sulla sitten chorus, flanger, phaser tai mahdollisesti tremolo. Ja tämäkin on jalkakytkimellä ohjattavissa. Ja vieressä on sitten kaikuefektejä. Eli siinä on sitten delay tai reverb, jommankumman voi valita. Se on sitten aina päällä, että jos sä aiot käyttää näitä. Ja Foot SV-jakki. Tämä on stereojakki. Eli tällä voi sitten ohjata, niin kuin sanottua, niin voi vaihtaa tuota kanavaa Cleanista tuohon lead-kanavaan, efektit päälle ja pois. Eli tässä voi käyttää sitten vaikkapa FS6, Bossin pedaalia, jossa on niin kuin 2 kanavaa sitten, että siihen tarvii sitten stereopiuhan. Ja viimeisenä tullaan tähän Recording Out kautta Phones jakkiin. Ja tätä kautta me tällä kertaa äänitetään, että me saadaan sitten parempi käsitys siitä, että miltä nämä kuulostaa, jos vaikka vetää suoraan tietokoneeseen. Eli tämä on nyt se, mitä kautta me lähestytään tätä asiaa.
No joo, mä sain tehdä aika paljon töitä siihen, että tuo ääni ei säröityisi, kun mä otan se tuosta Recording-autista ulos. Et joudun vääntämään EQ-taikaa alas. Yllättävää kyllä, Gainia sai tuolta aika paljon, mutta sitten tuossa kitaran volyymipotikassa sain olla aktiivimikeellä ainakin tuolla aika paljon vastaan, että lieköhän sitten niin, että tuo laite on suunniteltu niin kuin enemmän ajatellen passiivimikrofoneja. Mutta tietenkään se ei anna sitten tietenkään täyttä kuvaa siitä, että minkälainen se on tämä kaiuttimesta tuleva soundi. Ja ainakin mun mielestä ne on aika vakuuttavan kuuloisia soundeja silloin. Ja nämä on tietty makuasioita, että miksei tätä voisi käyttää livenä mikitettynä. Mä oon itse asiassa joskus nähnyt, että joku käyttää mikrokupea. Mutta mä tykkään kovasti tuosta Dynaamp-osuudesta tossa. Niin kuin silleen, että on plektrausteholla voi niin kuin määrätä sen, että kuinka paljon sulla on niin kuin säröä siinä kitarassa. Että mä tosiaan tykkäsin siitä ominaisuudesta. Pikkusen moklattaisin niin kuin siitä, että miten tuo viritin on tuossa toteutettu. Et periaatteessa siinähän on niin kuin 8 kohtaa, että siinä on kitaran niin kuin omat kielet ja sitten sinne vielä alennettu A ja tupla-alennettu A. Niin miksei niin kuin olisi voinut toteuttaa niin kuin täysin kromaattisen virittimen, että sitten olisi voinut virittää niin kuin mihin tahansa säveleen. No, tää on tätä. Tää on kuitenkin mua palvelua aika hyvin ja tää on tosi mukava sitten kun joku tulee mun luokse soittamaan ja mä annan sen sitten soittaa tuon läpi ja mä soitan itse jotakin muuta kautta. Ja tosiaan kun tuo teho voi tuosta pudottaa sitä 32, niin se on sitten tosi kerrostaloystävällinenkin. Mutta tässä olisi varmaan ollut tällä erää riittävästi jurinoita tästä, että Lahdefats kiittää ja nähdään hyvin pian uudestaan. Terve!